Kijemuzis avattih uusiluosuttelu. Siesol nähtävinen pohjois alovihien kansallisih proizniko taboih lyttyjä astettu. Osutteluh kävi meidän kuvausjoukkogi. Kijemuseon näyttelytiloissa on esitetty keramiikkaa Arkangelin, Vologdan, Kargopolin ja Karjalan alueelta. Suitsutusastioita, hääastioita, paskakulitsa ja kisselivuokia, ruukkuja, peseytymisastioita. Monet näyttelyssä esitetyt esineet ovat säilyneet hyvin, vain muutamasta löytyy halkeamia. Vanhin niistä on kisselivuoka vuodelta 1821. Kisselivuokiin on muuten kiinnitetty erityistä huomiota, koska nykyään näitä astioita ei ole säilynyt kylissä, kun taas aikaisemmin niitä löytyi jokaisesta kodista ja niillä oli suuri merkitys. Kisseli oli tärkein juoma juhlissa ja hautajaisissa, siksi se kaadettiin sille tarkoitettuun astiaan. Nämä esineet ovat mielenkiintoisia ja sisältävät paljon tietoa. Niiden joukosta löytyy ornamenteilla ja kuvioilla koristettuja astioita. Voi lukea niistä myös kirjoituksia ja sananlaskuja. Kaikki ne liittyvät Venäjän pohjoiseen, siksi nämä ovat mielenkiintoisimpia keramiikasta tehtyjä esineitä. Osan niistä olen löytänyt tutkimusretkillä, osan olen hankkinut huutokaupasta. Voin lisätä, että nämä esineet ovat hyvin harvinaisia. Maksim Maksimov keräsi näitä esineitä 10 vuoden sisällä. Näyttelyssä on esillä myös esineitä Kisen museon kokoelmista. Yhteensä kävijä voi nähdä yli 50 ainutlaatuista astiaa. Nyt se on luet militartuinen, siksi missä voi tiedistää rahvahan elon polhjem. Monet astiat sisältävät erilaisia arvituksia, jotka on tutkijoiden ratkaistava. Kollektion sen yhdenmoinen arvokas sen periaku esimerkiksi kertoo heidän osuuttaan tätä teemoa ja voi oikein sanoa tämä teemo ei olla muka syvästi tutkittu. Voi olla myös tämän päikäisemmo ja tuloa mielikin, minä tahto mustelemmo ja mitä tahto vie lyhyemmin rohjus tämän osuuttelun tuleeksi tutkimusruodun. Keräilijä Maksim Maksimov jättää monet tuomansa esineet Kisen museon kokoelmiin. Museon työntekijät saavat puolestaan hyvän mahdollisuuden toimia näiden vanhojen esineiden parissa. Ja ehkä paljastavat lähitulevaisuudessa kaikki tuntemattomat seikat. Julia Pitonova, Vitali Paltsinin, Dmitri Hanbir. Viestit Karjala, Petroskoi.